Mä vastailen Kustannus Zetan somessa keräämiin kysymyksiin, kirjoittamiseen, julkaisuun liittyen. Joten pidemmittä puhetta lähdetään eteenpäin. Mikä on niin sanottu reilu kustannussopimus ja mitä red flaggeja tulisi huomata? Mä en oikein usko, että Suomessa on kauheasti mitään niinku huijailua näiden kustannussopimusten kanssa siinä mielessä, että täällä pyörii niin pienet rahat, että ei siitä oikein voi vetää välistä. Ainoa, mikä mulle nyt tulee tästä äkkiseltään mieleen, on se, että sä et itse asiassa joudu maksaan siitä, että sun kirja julkaistaan, ellei että sä ois sit nimenomaan mennyt tarve painattaan sitä. En mä tiedä, onko tämmöistä epäselvyyttä tai tahallista harhaanjohtamista suomalaisella kustannuskentällä, jotenkin mä en usko, mutta käytännössä se ei ole mitään semmoista niin kuin, en mä tiedä, onko mä sanonut oikeaa kustantamista, mutta jos kustantamo on sillä, että hei, tää sun käsis on niin hyvä, että ei sitä tarvitse kustannustoimittaa ollenkaan, niin ne huijaa sua, koska kaikki kirjat on sellaisia, että niitä tarvii kustannustoimittaa, ja toisaalta jos ne haluaa, että sä maksat siitä kustantamisesta, ilman että sä oot mennyt nimenomaan tarvepainatukseen, niin sitten mä olisin huolissani ja menisin johonkin muualle. Mitä kustannussopimuksiin tulee, niin Kirjailijaliiton sivuilla on tästä aiheesta lisää. Siellä on esimerkki sopimus ja muuta tämmöistä. Tänä päivänä voisi sanoa, että niin kuin kaikki kustantamat viilaa kirjailijoita linssiin äänikirjojen suhteen, koska sähkö- ja äänikirjoista kirjailijat saa huomattavasti vähemmän rahaa kuin fyysisistä kirjoista. Ja kuten ehkä olette huomanneet lehdistöstä ja muusta uutisoinnista, niin sähkö- ja äänikirjat myy todella todella paljon paremmin tänä päivänä kuin aikaisemmin, etenkin verrattuna fyysisiin kirjoihin, mikä tarkoittaa sitä, että kirjailijoiden tulot on pudonnut tosi radikaalisti. Myöskään lainauskorvauksia näistä ei saa, vaikka niitä lainattaisi kirjastoista, joten siinä mielessä koko kustannuskenttä huijaa kirjailijoita, mutta se nyt ei ollut varsinaisesti se, mitä tässä kysymyksessä kysyttiin, mutta ala on jatkuvassa muutoksessa, joten on hyvä kyllä pysyä kärryillä siitä, että missä mennään, mutta Kirjailijaliiton sivuilla on näitä perusjuttui, kaikkien luettavissa, vaikka ei kuuluiskaan liittoon, mikä on tosi hyvä juttu, joten sieltä kannattaa aloittaa. Minkä ikäisenä julkaisit ensimmäisen kirjasi ja miten? Mä olin 35, kun mä sain sen sopimuksen, mutta Silkkomaahan kadonneet pääsi siinä mielessä eri tavalla kustannussopimuksen piiriin kuin yleensä. Et mä lähetin sen alun perin Lastenkirjainstituutin ja Kariston yhteiseen kisaan Sytytä lukemisen vimma, jossa haettiin nimenomaan luettavaa, oliko se 11-14-vuotiaille pojille. Mä en voittanut sitä, sen voitti Vilu Varennon Be Cool, mutta sitten Karistolta otettiin jälkeenpäin yhteyttä, että hei, meidän mielestä tämä sun käsis oli niin hyvä, että me halutaan julkaista tämä, ja sitä kautta se kustannussopimus sitten syntyi. Tämä ei ollut todellakaan se tavallisin tapa, että yleensä sitä lähettelee käsikirjoituksia kustantamoihin, ja sitten sieltä toivottavasti tulee jossain vaiheessa se vihreä valo. Aikaisemman kysymyksen yhteydessä mä sanoinkin, että mä oon saanut aikaisemmin hylsyitä, ei ollut todellakaan eka käsis, minkä mä olin lähettänyt. Että jostain käsiksestä tosiaan on tullut vastauksia, että hei, tää olisi tarpeeksi hyvä kustannettavaksi, mutta näistä ja näistä muista syistä kuin laadullisista emme sitä julkaise. Että monet kirjailijat heiluu just sen kustannussopimuksen rajalla tosi pitkään, mutta sit käy hyvä tuuri, sattuu oleen oikea tarina oikeasta aiheesta. Ja sitten se syntyy, näytetään vihreätä valoa. Esimerkiksi mun ihan eka romaanikäsikseni pääsi aikana jo shortlistille, eli en mä tiedä, 10 parhaan joukkoon, 20 parhaan joukkoon, siinä kisassa, minkä Emmi Itärannan T-mestarin kirja voitti. Et siinä mielessä, jos olisi sattunut käymään parempi tuuri, niin ehkä olisi päässyt läpi jo siitä kisasta tuskin. Siinä haettiin sen verran erilaista kirjaa. Mutta toisaalta on selvää, että koska mä pääsin shortlistille, niin mä tein jo siinä vaiheessa tosi paljon oikein. Ja tästä on nyt jotain 10 vuotta tässä vaiheessa. Ja sen kustannussopimuksen voi saada monellakin tavalla. Helppoa se ei ole koskaan. Ja usein sä roikut just siinä ihan hilkulla tosi pitkäänkin. Tai sitten se tuuri sattuu osuun ekalla kertaa. Että siihen on olemassa sellainen keskimääräinen tapa.
päästä läpi. Eli se, että sä lähettelet niitä käsiksi kustantamoihin jossain vaiheessa tärppää, mutta muitakin tapoja on, mutta ne vaatii sitten vielä enemmän säkää. Kuinka kauan tekstin uudelleenkirjoittaminen virheestä kestää keskimääräisesti? No, tähän on kauhean vaikea vastata, koska se niin riippuu. Se riippuu siitä, että millainen kirjoittaja sä oot, se riippuu siitä tekstistä, se riippuu niistä virheistä. Silkkomaahan kadonneita mä en loppupeleissä kirjoittanut ihan kauhean montaa kertaa uudestaan. Kyllä mä kirjoitin sen sitten useamman kerran kustannustoimittajan kanssa uudestaan, mutta siitä ei muutettu mitään isoja juttuja. Siitä ei poistettu hahmoja, siihen ei lisätty hahmoja, siihen ei tullut juoneen merkittäviä muutoksia. Siinä mielessä sen kanssa mä pääsin aika vähällä, mutta se aina riippuu siitä, että onko se miten hyvin fokuksessa se kirja tai muuta. Mutta siihen, että kauanko keskimäärin jotain käsistä, jotain tiettyä sivumäärää editoi, se riippuu niin paljon siitä, että miten valmista tekstiä sä tuotat, mikä sun editointiprosessi on, miten se sattuu sitten kustantamossa meneen, onko siinä joku merkittävä ongelmakohta, joka huomataan vasta myöhemmin, tai pitääkö sitä jotenkin muuten muokata. Onko vaikka tullut just samaan aikaan vähän ennen joku kirja, joka on hyvin samanlainen ja sitten pitää muuttaa jotain, että ne ole ihan liian samanlaisia tai tämmöistä. Tähän kysymykseen ei valitettavasti voi vastata tyhjentävästi, mutta joka tapauksessa niitä editointikertoja on useita, niihin menee aikaa ja se vaatii sitä pitkäjänteisyyttä ja kärsivällisyyttä. Kun sä sit loppupeleissä hinkkaat lausetasolla sitä kirjaa läpi ja luet sitä uudestaan ja hiot, mutta se on välttämätöntä, jotta se kirja on sitten hyvä, kun se tulee ulos. Paljonko kirjailija saa keskimäärin rahaa yhdestä kirjasta? Raha on aina kiinnostava kysymys. Kirjoista sitä ei kauheasti tuu. Tai sanotaan, että rahan takia ei kannata kirjoittaa. Keskimäärin kirjailijan vuosiansio on 1 000 euroa. 1 000 euroa vuodessa. En sanonut kumpaakaan väärin. Puhutaan todella pienistä summista, ja kun ottaa huomioon, että tämä on keskiansio, ja jotkut itse asiassa tienaa enemmän, niin on paljon, jotka ei tienaa yhtään mitään. Tietysti se riippuu aina siitä, että onko julkaissut kirjan kunakin vuonna. Kirjailijat on käytännössä freelancereita, jotka tarjoaa jokaista käsikirjoitusta erikseen kustantajalle, niin perussopimuksen puitteissa siitä saa ennakkoon noin 1 000 000. Ja se on tosiaan ennakkoa, eli se on pois siitä mahdollisesta voitosta, mitä se kirjan myynti tekee. Mutta jos se kirja ei myy 1 000 euron edestä, niin sitä ei tarvitse maksaa takaisin. Mutta ennen kuin se kirja on tuottanut sen ennakon verran, niin sä et saa siitä kustantajalta mitään. Sitten jokaisen fyysisen kirjan myynnistä kirjailija saa 1 euron sähkö- ja äänikirjoista. Alle 1 euron tällä hetkellä. Tämä on aika iso kiistakapula. Ääni- ja sähkökirjat ei ollut niin iso juttu aikaisemmin, ja tietysti niitä ei ole ollut olemassakaan ihan hirveän kauaa. Tai no, äänikirjoja nyt on ollut jo pidempään, mutta ennen vanhaa se oli semmoista C-kasettien vaihtelua, että silloin se tuotanto ja se mistä kirjoista tehtiin oli hyvin erilaista, kun nyt nykyään mikä tahansa kirja, mikä tulee joltain isommalta kustantamolta, luetaan äänikirjaksi. Mutta tosiaan niistä ne palkkiot laahaa jäljessä. Se on pääasiassa kustantamojen vika, jotka ei halua maksaa niistä enempää. Mun mielestä on jotenkin hassua, että fyysisestä kirjasta, jonka niinku olemassaolo pitää kuitenkin painokoneen kautta tuottaa, niin saa sit enemmän kuin sitä, että vaan ajetaan se PDF jonkunnäköiseen luettavaan muotoon sen kustantajan serverille tai mihin ikinä lukuaikapalveluun tai vastaavaan. Tietysti serverien ylläpitokin maksaa jotain. Mun mielestä se nyt on sellaista kikkailua, kustantajat vaan sahaa kirjailijoita linssiin. Ja koska neuvotteluetu on tällä hetkellä kustantajien puolella, niin sille ei vielä kauheasti voida tehdä mitään. Jotkut kustantajat on onneksi nostanut näitä korvauksia. Toivottavasti nostaa myöhemmin lisää. Koska mun mielestä kirjailijan pitäisi kaikista kirjan muodoista saada saman verran käteen. Koska saman verran se on tehnyt työtä kirjoittaakseen sen tekstin, mihin ikinä muotoon se on sitten muutettukaan. Sen lisäksi kirjailija saa vapaakappaleita, eli käytännössä ilmatteeksi niitä fyysisiä kirjoja, mahdollisesti latauskoodeja sähköisistä versioista,
kustantajalta sitten aina sopimuksessa sanotun verran. Yleensä se on joitain kymmeniä, plus sitten jokaisesta lisäpainoksesta tietyn verran. Niitä voi sitten messuilla ja muualla myydä mahdollisille halukkaille. Ja sitä kautta saada vähän enemmän massia per kirja, koska ne oli käytännössä ilmaisia sulle. Sitten kirjailija voi yleensä ostaa myös niitä kirjoja itselleen halvempaan hintaan kuin mitä kirjakaupasta saa, niin suoraan kustantajalta. Sekin vähän vaihtelee. Jos on kiinnostunut niistä sopimuksista tarkemmin, Kirjailijaliiton sivulta löytyy lisää infoa asiasta. Siellä on näitä perusprosentteja sun muuta. Tietysti mitä isompi nimi sä on, sitä paremmat prosentit ja ehdot sä saat neuvoteltua. Ja tietysti kustantaja vähän niitä valmiiksi parantelee, että ne saisi pidettyä sut omassa kustantamossaan. Koska tietysti jos sä myyt, jos sä oot joku Jari Tervo tai jotain, niin kaikki haluaa tietysti, että sä kirjoitat niille, koska sun kirjat itse asiassa tuottaa voittoa toisin kuin niinku suurimman osan porukasta. Pelkästään kirjoja kirjoittamalla Suomessa elää ehkä niinku tämän verran ihmisiä. Ja kun muistetaan, että valitettavasti Laila Hirvisaari menehtyi vähän aikaa sitten, niin se on jo yksi pois siitäkin porukasta. Joten niin kuin ei kannata yrittää kirjailijaksi sen takia, että haluaa massia. Koska sitä ei ole tulossa, kuten suurimmalta osalta taidealoja muutenkaan. Kirjojen kirjoittaminen on työläs aikaa vievä harrastus käytännössä. Sitten tulee lainauskorvaukset, eli jos on kirja julkaistaan ja se on kirjastoista saatavilla, niin sitten jokaisesta lainasta sulle tilitetään muutamia senttejä. Ja sitten jos sä tietysti oot julkaissut jo ihan sikana tai oot tosi suosittu tai sun takana pitkä ura ja sun kirjoja edelleen lainataan, niin sä saat sitä kautta enemmän tai vähemmän rahaa. Valitettavasti tällä hetkellä lainauskorvausta maksetaan vaan fyysisistä kirjoista. Tähän on nyt toivottavasti tulossa muutos. Lainauskorvaukset on myös semmoinen, mistä taitetaan peistä, koska ne on etenkin pidempään kirjoittaneille ihan varteenotettava lisätulon lähde, mutta huolimatta siitä, että Suomessa lainataan kirjoja tosi paljon, kirjastot on tosi suosittuja, meidän vuosittainen valtion myöntämä rahasumma, mistä ne lainauskorvaukset maksetaan, on tosi pieni, kun verrataan esimerkiksi toisiin Pohjoismaihin. Olisi kiva, että sitä saataisiin hilattua eteenpäin, että kirjailijat saisivat sitä kautta vähän enemmän voita leivän päälle, mutta ei ole varsinaisesti asia, jota kukaan ihan ykkösenä ajaa eduskunnassa, niin sekin laahaa jäljessä. Sitten tietysti apurahat sun muut, joita jakaa monet tahot, niitä kannattaa hakea, koska jos ei hae, niin ei voi ainakaan saada. Valitettavasti hakijoita on aina enemmän. Kun rahaa on myöntää, mutta niiden kautta on mahdollista rahoittaa osa-aikaista tai pätkittäistä täysaikaistakin kirjoittamista. Joillain käy hyvä säkä ja saattaa saada jopa useamman vuoden apuraha, mutta sitä varten pitää olla jo kokemusta ja näyttöä. Ja tietysti suunnitelmia siitä, mitä kirjoittaa. Apurahakalenteri sun muuta löytyy myös Kirjailijaliiton sivulta, siihen voi tutustua. Ja jos kirjailijan ura noin yleisellä tasolla kiinnostaa, että miltä se voi näyttää, kannattaa tutustua Jera ja Jyri Hännisen kirjaan Haluatko todella kirjailijaksi? Sen yhtenä osa-alueena on semmoinen kuvitteellinen, keskimääräinen kirjailijan ura. Kannattaa muutenkin lukea se kirja, jos kirjoittaminen kiinnostaa, koska mun mielestä se on vähän semmoinen unohdettu kirjoittamis- ja kirjailijaopas. Se on jostain 10 vuoden takaa tai sillä paikkeilla. Sitä ei kannata sotkea Mika Valtarin Haluatko kirjailijaksi -teokseen, joka taas on noin 100 vuotta vanha ja alkaa pikkuhiljaa jäädä unholaan toivottavasti. Vaikka siinäkin on ihan hyviä vinkkejä, niin mun mielestä sen luetuttaminen yhtään kellään ei ole kauhean perusteltua enää. Mutta keskimäärin yhdestä kirjasta rahaa saa käytännössä varmasti sen ennakkomaksun verran, joka toki voi olla isompikin kuin se tonni, jos oletetaan, että se myynti on hyvää. Tai vähemmän, jos oletetaan, että se myynti ei ole kauhean hyvää. Joka tapauksessa summat on pieniä, työmäärät isoja. Lähinnä tätä tehdään rakkaudesta lajiin. Mutta tässä oli nyt nämä 3 ekaa jaksoa näitä kirjailijakysymyksiä. Toivottavasti näistä vastauksista oli apua. Lisää kysymyksiä voi laittaa mun somessa, Kustannus Zetan somessa. Jos tulee lisää kysymyksiä, mä teen lisää videoita sitten myöhemmin. Mutta näillä mennään nyt tällä erää. Hyvää syksyä ja hyvää kirjoittamista. Nähdään.